Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään taas rakennellaan tätä sinistä ladaa. Tänään olisi tarkoitus tätä näin vasemmalle puolelle tehdä nämä jarruhommat loppuun. No ei tässä paljon oo. Letku, putki. Ne olisi tarkoitus nyt viritellä. Et joo, sellaista. Semmonen olisi tämän päivän homma. Tässä muuten edellisessä videossa joku kysyi, että onko nämä pohjatyöt valmiit, niin ei todellakaan ole valmiit vielä. Ei todellakaan ole valmiit pohjatyöt tässä autossa. Et onhan tää vähän, siellä sun täällä vielä tekemistä. Ovissa olisi vähän tekemistä vielä. Täällä on, näette. Näyttääkö hyvältä? Ei näytä. Kun ei oikein, ja mä oikein nyt viittinyt tehdä noita. Tehdään sitten jossain vaiheessa. Sitten tulee semmoinen motivaatio, että jaksaa tehdä niitä. Mutta ei ole vielä todellakaan valmiita. Ei tähän vielä mitään pintaväriä voi laittaa pitkään aikaa. Mut joo, tänään ei ruveta mitään pintavärihommia tai pintahommia, pohjahommia tekemään. Tehdään nyt toi jarrut tossa pois, sit pääsee laittaa renkaat. Renkaat pääsee paikalle ja laittaa. Pääsee varmaan pukelta tiputtaa alas taas. Et joo, semmonen olisi niinku tämän päivän homma, että eiköhän ruveta vaan homma. No niin, nyt on tän vasemman puolen jarrutkin tehty. Nää olis valmiit. Joo, hyvä tuli. Hyvä tuli, pitää jossain vaiheessa joskus katsoa nää aurauskulmat, mut se ei oo nyt niin tärkeä vielä. Pitäisikö vielä tänään pistää toi kytkinputki tohon? Kytkinputki ja letkunkin varmaan sais. Sais varmaan laitettu. Laitetaan vaan. Tehdään semmonen homma vielä. Multa suuret osat on, niin laitan ne nyt kiinni. No niin, nyt on kytkin sylinteriltä putki tonne. Letku on kiinni tuolla. Tää tulee sitten työsylinteri, joka tulee suunnilleen tähän kohtaan. Joo. Hyvältä vaikuttaa. Mitähän tässä muuta voisi tehdä? En tiedä. Nää säiliöthän tulee tänne. Säiliöthän tulee tänne näin. Kummin päin nää tuli tälleen päin vaan. Taas tulla tälleen päin. Yksi tohon ja kaksi tähän vierekkäin. Näihin vaan joutuu näin kahteen tekemään, kun näissä on reikä. Ootas, mä näytän jotain vanhaa.
näytän noita vanhoja. Täällä on tämmönen jarruissa. Uudemmissa ladoissahan on niinku yksi säiliö näillä jarruilla, mutta tässä on kaksi säiliöä, niin tehdään tämmönen. En mä tiedä miten tää nyt menee, toinen etu ja toinen etujarruille, toinen takajarruille. Et päässääks toi pääsylinteri sitten nestettä eri määrän tänne, että tää sitten tasaa niitä. En osaa sanoa, mutta kai tähän voisi tehdä tämmöset hässäkät. Voisi rakentaa, joo. Mut se tarvii jotkut nipat tonne. Meinasin nää mustat kannet laittaa tohon, pitää vaan puhdistaa nää. Laittaa noihin takaisin kiinni. Kattokaa, tää on muuten 50 vuotta vanha ja tässä on vielä alkuperäinen lemmari. Harvinaista. Mut joo. Onks mulla tää rauta? Tää on nyt harmaa, pitäisikö tää maalata vielä mustaksi? Tää tulee tohon noin. Mut en mä varmaan tänään rupee laittaa. Pitää varmaan kun nipat noihin keksii. Nipat näihin keksi, et saa letkun kiinni. Sitten tää säiliö, tää tulee tähän näin. Tässä on osaton tuolla. Tähän tuli yksi metalli tähän muistaakseni, niin sit tää tulee. Ei, tää tulee tälleen. Mut sen nyt jää vielä vähän eteen, niin ei laita sitä vielä. Tää ei oo niin tärkeä vielä. Ei oo niin tärkeä säiliö vielä. Mut joo, en tiedä. Mä voisin kyllä maalata ton. Voisin kyllä spreillä huita sitten mustaksi. Tehdään sille, onko mun mustaa maali? On mun varma. No niin, se on maalattu. Antaa sen nyt kuivua siinä. Tää on tämmönen maalausnurkka ollut. Mut joo, ei kai siinä. Ei kai tässä mitään ihmeempää. Nääkin vois kyllä joskus, en mä nyt rupee maalaamaan, ei näillä on niin kiire. Nää tulee just tohon noin paisuttosäiliö. Tää tuli tähän näin. Nyt tulee säiliö ja sit tulee tää tohon päälle. Joo, onks tässä mitään muuta? Vaillaatikon toi. Akun kiinni. Noitte ei tarvii enää, ne vois tulla poistaa. Kyllä noita kai tarvii. Aika paljon osia, mitä ei enää tarvi. Mitkä on tullut laitettu. Tai tullut mukana. Noi tuli ton hallituksen vakain, oli jo kiinni tossa. Mut joo. Siinähän se etenee. Siinähän se etenee pikkuhiljaa. Eipä tää oo mitään semmosia osia, mitä nyt vois laittaa kiinni. Kaikenlaistahan tässä ois vielä tekemistä. Pikkuhiljaa. Moottorille en oo mitään tehnyt vielä. Ei oo kerennyt, ei oo jaksanut. Mut joo, eiköhän tää video ollut tässä. Ei mun varaa muuta tässä ole. Metsä on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.